Moi. Tänään puhutaan olympialaisista ja olympiakomiteasta. Harvoin kauheasti tuon itseäni tässä mielestäni itseäni tykö, mutta satuin olemaan täällä Pariisin olympialaisissa ihan avajaisista päättäjäisiin ja lähdin hetken mielijohteesta ajatuksena, että kun mä oon aina tykännyt Pariisista, ajattelen, että siellä on varmaan upeat kisat. Ja siellä oli upeimmat kisat. Mä en usko, että koskaan tulee niin upeita kisoja enää olemaan, mitä Pariisi järjesti. Ne puitteet, ihmiset oli aivan fantastisia, ystävällisiä, kohteliaita. Ja oli opiskellut jo englantiakin, osas puhua englantiakin. Tosi avuliaita kaikissa asioissa, metrossa, joka paikassa, missä vähänkin jotakin kysyi, niin en nähnyt yhtään tyhmää ihmistä, enkä semmoista, joka ei olisi ollut ystävällinen ja avulias ja hymyilevä ja näin poispäin. Siellä tuntui, että siellä oli kiva olla, mitä ei ole täällä meidän kotimaassa enää tuntenut pitkään aikaa. Mutta hei, mennään asiaan. Jo siellä, kun mä olin siellä kisoissa, niin tietysti mä luin Suomen uutisia ja niin oikeasti, mitä ihan ensimmäiseksi, mikä oli niin hauskaa, minkä takia mä tein tämän päätöksen nopeasti lähteen, niin yksi siihen vaikuttava tekijä oli tämä, kuinka meidän media yritti koko aika saada ihmisiä olemaan lähtemättä niihin kisoihin. Ihan samalla tavalla kuin Dohan näihin MM-jalkapallokisoihin. Se etukäteis negatiivinen niin kuin kerronta kummastakin, niin sehän oli ihan niin kuin käsittämätöntä. Dohan kisoissa oli ne työmiehet jotenkin niin kuin hyväksi käytettyjä niin kuin, taloudellisesti. Ja nyt sitten näissä kisoissa oli se hirvittävä terrorismin uhka. Ihan mieletön. Joka uutisissa monta viikkoa ennen kuin kisat alkoi, niin sitä laulettiin ehkä monta kuukautta. Ja tämä terrorismin uhka tietysti, niin kun sehän on totta kai todellinen ja sillä voidaan uhkailla, koska se on joka paikassa maailmassa ja kautta maailman sivun olympialaisissa erityisesti tämä terrorismin uhka. Muistatte Münchenin verilöylyn, oliko se 1970-luvulla vai 80-luvulla, en muista mitä aikaa, mutta joka tapauksessa. Niin sehän oli ihan hurja nyt uhkailtiin, mutta siellä on ihan mielettömät turvatoimet. Siellä on jatkuvasti sotilaat ja poliisit joka paikassa paikalla. Ja siellä tuntui olo turvalliselta. Mutta se oli se, että miksi mä halusin lähteä. Mä en alistun tähän meidän hemmetin Ylen ja Hesarin näiden vihervasemmistolaisten toimittajien niin kuin touhuun, vaan mä toivon, että muutkin te näytätte, että ihan oikeasti minä itse teen päätöksen, mitä minä teen, lähdenkö minä kisoihin vai ei. Ja tämä oli niin kuin tämmöinen niin kuin ennakko näistä olympialaisista, mikä mua ärsytti, mistä en tullut tehneeksi videota. Mutta sitten tämä toinen asia, että koko kisojen ajan jotenkin niin kuin maalailtiin tätä, että ei vieläkään mitallia, ei ole, Suomi ei saa mitallia ja kyllä menee Suomella huonosti. Ja mikä, tässä ei ole oikeasti olympiamenestyksestä kysymys, ei todellakaan. Mistä tässä on kysymys? Tässä on kysymys olympiakomitean puheenjohtajan vaaleista. Nelivuotiskausi Vapaavuorella päättyy, niin nyt pitää saada sinne joku muu kuin kokoomuslainen tai ylipäätänsä sinne pitää saada joku vihervasemmistolainen.
tämä on se syy, minkä takia nämä urheilijat teki tämän kirjelmän. Onko mä lukenutkaan sitä kirjelmää, mutta joka tapauksessa siitä on annettu niin kuin, tieto siitä, että siinä niin kuin kritisoitiin niitä järjestelyjä. Tavallaan, niin kuin, että urheilijat oli ihan hyviksi, mutta järjestelyt, eli se olympiakomitean työ oli huonoa. Ja kun joku on huonoa, niin se on yleensä se ylijohto, joka silloin lähtee. Eli tämän kaiken tarkoituksena on ollut saada Jan Vapaavuori lähtemään sieltä puheenjohtajan paikalta. Todellisuudessahan nämä olympiakisat, nehän oli Suomelle suuri mun mielestä menestys. Jos me katsotaan niin kuin sitä, että millä tavalla suomalaisurheilijat niin kuin keskimäärin menesty, niin olihan tämä ihan niin kuin huippusuoritus erityisesti naisilta. Naisethan menesty todellakin hyvin. Se, että me ei saatu mitallia, no sehän on niin kuin pienistä asioista kiinni silloin, kun ollaan huipputasolla. Mutta että siellä 12 porukoissa, siellä oli hullusti enemmän, siellä oli puolet enemmän ihmisiä, siis kilpailijoita, kuin edellisissä olympialaisissa. Näin, mistä ei ole sanallakaan sanottu mitään. Siitä, kuinka siellä niin kuin itsekin olin todistamassa, kuinka naisurheilijat pääsi niin kuin välieriin näissä yleisurheilujuoksussa ja tämmöisissä. Tietysti ne olosuhteet niin kuin kävelyssä ja maratoneissa, ja missä lie, niin siellähän oli niin kuin hullun kuuma. Siellä oli tuommoiset 35 astetta ihan päivittäin. Ja voisin veikata, että en tiedä, miten ne kaikki urheilijat sinne lähti, mutta jos järjestelijällä on järkeä, niin ei sinne nyt ihan kauhean paljon aikaisemmin hikoilemaan. Ja tietysti minä nyt olen jo huomattavasti vanhempi kuin nämä urheilijat, mutta kyllä se on niin kuin raskasta se kuumuus. Ja kannattiko sinne sitten viedä niitä hirveän paljon etukäteen, jos niin kuin ne omat kisat oli vasta siellä loppupäässä. Niin kuin yleisurheilu nyt alkoikin myöhemmin kuin ne muut lajit. Mutta joka tapauksessa olympialaiset oli ihan huippumenestys. Ainoastaan mitaleja ei tullut. Mutta kuinka paljon me ollaan menty yleisurheilussa niin kuin eteenpäin. Mä oon ollut Barcelonan olympialaisissa, oliko se vuosi 1992, niin muistan, siinä päivänä, mä olin vain yhtenä päivänä, niin siellä oli vain 10 000 metrin juoksuja. Ja silloin tämä joku, oliko se Risto Ulmala, joka juoksi siellä, niin hän oli ihan viimeinen. Ei semmoista, niin kuin, semmoista mitä aikaisemmin meillä oli aina, että suomalainen aina ihan vikaa. Oli ihan niin kuin vika, että ihan hävetti. Niin nyt ei ole semmoista, että ollaan ihan selkeästi nostettu tasoa. Se näkyy kaikissa Euroopan mestaruuskisoissa ja timanttiliigassa ynnä muualla. Näin. No sitten mennään tähän olympiakomitean puheenjohtajavaaliin. Niin siellähän tuodaan nyt esille tätä, että kun Jan Vapaavuori pisti kilometritehtaalle tämän Matti Heikkisen ja sitten Leena Paavilaisen, niin että oikeasti, sehän ei nyt riitä tietysti medialle, nyt pitää saada se Jan Vapaavuori vielä lähtemään, että ei osunut oikeaan kohtaan. Oikeasti mä oon sitä mieltä, että ei Jan Vapaavuorella tehdä siellä yhtään mitään. Ei näillä poliitikoilla tehdä missään yhtään mitään. Ne on ne ihmiset, jotka tekee näissä järjestöissä ja ministeriöissä ja organisaatioissa, jotka tekee palkollisena sitä työtä.
vuodesta toiseen. Ne on ainoita osaajia. Eihän Jan Vapaavuori ole mitään urheilut. Voihan se olla jotain nuorena tehnyt, mutta hyvin, hyvin vähän. Sillä ei voi olla semmoista osaamista, mitä urheilussa, substanssiosaamista, mitä urheilussa tarvitaan. Ja semmoinen pitää olla olympiakomitean johtaja, joka pystyy tekemään pitkäjänteistä työtä, eikä ole näitä poliittisten tuulien vietävänä. Niin kuin nyt tämä poliittinen tuuli taas puhaltaa tänä syksynä tietystikin, kun paikka on katkolla. Näin. Kyllähän Jan Vapaavuori pitkällä poliittisella kokemuksella tajuaa, että mistä tässä on kysymys. Ja hänpä viskasi sieltä Heikkisen ja Paavilaisen pois, josta Heikkisen taustoja mä en niin tiedä, mutta Paavilaista nyt näkee jo niin kuin päältä päin, että hän on tämä kiintiönainen siellä. Tämmöinen tyypillisen tasa-arvotantan näköinen nainen, joka voisi näihin sukupuolivähemmistöönkin niin kuin ulkonäköisen puolesta kuulua, mutta perheellinen hän joka tapauksessa on. Niin Jan Vapaavuori pisti nämä, jotka nyt varmaan eivät ole kokoomuslaisia, siitä päätellen, että ne lähti sieltä. Mutta tilallehan nyt media niin kuin tyrkyttää koko ajan sitä, joka viime kerralla oli hänen vaihtoehtonsa, eli Valentin Kononen, joka sitten jossain tuolla Korson kiva vai mikä se on, mistä hän on niin kuin lähtöisin, niin jokainenhan ymmärtää, että Korsossa on tullilaiset joukkueet olleet, nämä vasemmistolainen niin kuin urheiluideologia, ja sieltä pitää nyt saada sitten olisi pitänyt saada tämä Kononen, ensin Valentin Kononen, jep, niin viime kerralla, ja nytkin sitä on väläytelty, mutta mä oon ymmärtänyt, että hän ei ole ainakaan toistaiseksi vielä, sitten jos saadaan tuulta hänen kannatuksensa alle, niin sitten hän varmaan sieltä voisi taipuukin johtajaksi. Mutta joka tapauksessa Jan Vapaavuoren lähtöä tässä, niin kun, lähtö on tässä koko tässä jupakassa, tässä Suomen surkeassa olympiamenestyksessä, joka ei ole ollut surkea, vaan se on ollut tosi hyvä. Jos mä oikein muistan, siellä oli 12 urheilijaa, joka oliko se 8 parhaan joukossa vai 12 parhaan joukossa. Ja edellisessä kisoissa oli vain 6. Eli me ollaan pieni maa, ei meiltä nyt ihan älyttömyyksiä voi niin kuin toivoa silloin, kun on kysymys olympialaisista, johon koko maailma, hyvin väkirikkaat maat osallistuu, ja jotka on aina olleet niitä, jotka niitä mitalleja hullusti sieltä kahmii. Näin, mutta tässä niin kuin Jan Vapaavuorelle nyt kellot soittaa, katsotaan miten käy. Hän on kova luu, ja tietysti nämä merkit, että hän pisti näitä johtajia sieltä nyt ulos, niin viittaa siihen, että hän ei itse ole lähdössä. Kyllähän hän olisi tehnyt jo ne johtopäätökset. Mutta oleellista tässä on muistaa. Mulla on paljon ystäviä, jotka ei ymmärrä, että kaikki on politiikkaa. Kaikki kohut on politiikkaa erityisesti. Ei mistään muusta synny kohuja kuin poliittisista asioista. Tietysti jostakin rikoksista sitten sen lisäksi. Mutta niissäkin politiikka jyllää, mitä rikoksia uutisoidaan ja millä tavalla niitä uutisoidaan ja minkä puolueiden vallassaolo aikana niistä uutisoidaan. Mutta joka tapauksessa tämä surkea suomalaisten olympiamenestys, se on politiikkaa. Se on nyt politiikkaa, koska olympiakomitean puheenjohtajan paikka on katkolla. Näin. Jan Vapaavuorta yritetään saada huonoon paloon. Näin. Tällaista.
sydämellisesti.